elokuun sellainen, 7.–8. menossa, ja meillä on tänään mielenkiintoisia asioita. Mä käyn lyhyesti tässä muutaman asian läpi, että saadaan Petri Jämsen avaamaan meille asiantuntemustansa. Eli ryhmä SharePoint User Group Finland vanhalta nimeltään, ollaan vielä vähän aikaa tuossa edellisessä kuvassa, niin online-kokoontumisesta tosiaankin kyse. Yhteisömme koko tänä aamuna mitattuna on Facebook-ryhmässä 1152 jäsentä, laskua kesäkuun tapaamisesta 2 jäsenellä, ja sitten Meetupissa meillä on 4 jäsenen lisäys, 1307 jäsentä on siellä. Meidän yhteisön tavoittaa tosiaankin Facebookin kautta. Spookfi on meidän tunnisteemme tuolla Groups ryhmissä. Toinen paikka, josta meidät tavoittaa, on Meetup, ja sitten muistakaa myös tosiaan YouTubessa meidän kanavamme. Sinne tämänkin tilaisuuden tallenne sitten julkaistaan ihan lähipäivinä, ja Katjan tehokkuuden tietään se saattaa tapahtua jo tänään iltapäivällä. Nyt voidaan mennä seuraavaan kuvaan. Yes. Ja tosiaankin tässä on syyskausi käynnistymässä, ja varmaan kaikki on tuossa kevätkesästä ja kesällä ehkä nyt jo elokuun alussa seuranneet uutisointia, jota ihan siis julkisessakin tiedotusvälineistössä käydään tekoälyn yleistymisestä. Ja sen tiimoilta minulla olisi tässä muutama kysymys kaikille teille spugilaisille. Miskä meitä nyt Jarin ääni kesken matkan? Ootko Katja valmis pollien kanssa? Olen valmis. Mä kuulen kyllä itse. Kysymys Bing Chat Enterprise. Eli Bing Chat tekoäly sai tässä hiljattain tällaisen yritysversion käytettäväksi, ja tuolla kesällä heinäkuussa pidetyssä Microsoft Inspire-tapahtumassa se käytännössä lanseerattiin. Mua kiinnostaisi kuulla teistä, että minkälainen maturiteetti, minkälainen kypsyysaste teillä on Bing Chat Enterprisen suhteen. Kuulitteko juuri nyt tästä asiasta ensimmäisen kerran? Eikö vielä ole minkälaista suhdetta? Onko teillä työpaikalla suunnittelu, pohdinta, päätöksenteko käynnissä, kenties aktivoitu teidän tenantissa käyttöön, onko mahdettu käyttäjille tiedottaa, peräti kenties käyttäjäkoulutukset aikataulutettu ja toteutettu tai toteutus tulossa, taikka sitten onko ehditty jo kesän jälkeen ottaa ihan täysin aktiivisen käyttöön. Ottakaa tuosta äänestystä ja vastatkaa sieltä. Eli ylin vaihtoehto on kaikkein kevein, ja sitten tosiaankin alivaihtoehto on kaikkein raskain. Ja nyt mulla näkyy tässä tällä hetkellä 19 vastausta ja 20, ja me voitaisiin kohta pikkasen tehdä yhteenvetoa. Eli siellä on aktivoitu tenantissa käyttöön jo 24 tapauksessa. Ei ole vielä minkäänlaista suhdetta, mutta tiedostetaan tämän olemassaolo. 24% vastauksista tulee tälläkin. Ja hieno huomata, että 10% on ehtinyt 20 vastaajasta ottamaan tämä jo aktiivisen käyttöön. Myöskin huomataan semmoinen juttu, että osalle tämä on ihan täysin uusi juttu. Te olette tulleet ihan oikeaan tilaisuuteen, koska hetken kuluttua Petri meille puhuu Bing Chat Enterprisesta, mistä tässä hommassa on kysymys. Hienoa. Hei, kiitoksia näistä vastauksista. Mennään sitten Katja seuraavaan polliin tuosta. Microsoft on tosiaankin tuomassa E5-lisenssien haltijoille, että myöskin Business ja Business Premium-lisenssien haltijoille Microsoft Copilotteja tuttuihin työkaluihin, ja niiden saatavuus tällä hetkellä on vielä hyvin rajoitettu. Tällainen Early Access Program on 600 valikoidulle Microsoft-asiakkaalle käynnissä, ja me tullaan jossain vaiheessa ilmeisesti vielä tämän vuoden puolella saamaan noita Copilotteja käyttöön. Kiinnostaisi tietää, että miten te olette ehtineet nyt valmistautua Copilotteihin teidän organisaatiossa, teidän yrityksissä. Onko tämä ihan uusi juttu, kuulitte tänään ensimmäistä kertaa
eikä ole vielä minkälaista suhdetta päässyt syntymään, onko suunnittelu kenties käytössä, suunniteltuja ei oteta käyttöön, suunnittelu päällä, eli otetaan kenties joskus tulevaisuudessa käyttöön, vai peräti suunniteltu ja käyttöönotto tehdään heti, kun se on vaan mahdollista. Olkaa hyvä, äänestäkää, katsotaan miten vastaukset jakautuu tähän kysymykseen. Ja jos siellä joku vastaa tälläkin kertaa, että kuulee ensimmäistä kertaa Copilotista, niin ei syytä huoleen. Taas taisi Jarin ääni pätkästä. Mutta voin täydentää perästä, että ei syytä huoleen. Suuntaan ollaan. Ei syytä huoleen, jos ei tosiaan ole vielä Copilotteihin minkä näköistä suhdetta päässyt muodostumaan. Kuuluuko mun höpinät teille? Nyt kuuluu. Hyvä juttu. Mä laitan tuota puhelimen tuohon auton ikkunalle. Mä oon siis autossa täällä parkissa Itä-Pasilassa. Mä näen nyt tuota vastausten jakaumaa tällä hetkellä. Täällä lataa noi tämän pollin palkit tässä. Katja, spiikkaa sä vastaukset. Kyllä. Näyttää tosi hyvältä siinä mielessä, että suunnitellaan, pohditaan, päätetään tilassa on 43% 10 vastaajaa. Ja sitten suunniteltu, että otetaan käyttöön myöhemmin tai heti kun mahdollista, niin sielläkin on 8 vastaajaa, eli 34%. Eli ylivoimaisesti suurin osa on jo kerinyt pohtiakin tai on siinä pohtimisvaiheessa ja käyttöönottoa suunnittelussa. Tämä on briljanttia, ja mä huomaan, että Microsoftin viestintä on ainakin onnistunut tehtävässään. Kukaan ei vastannut, että kuuli ensimmäisen kerran tästä Copilotista. Nyt kun näitä hienoja tekoälytyökaluja tässä ollaan käyttöön ottamaisillamme lähitulevaisuudessa, niillä tulee olemaan pääsy teidän työpaikkojen, teidän yrityksen organisaation tietoihin, ja monissa taloissa aika merkittävä tietovarasto on se klassinen intranet, erinäköisille ohjeille, lomakkeille, palveluille, työkaluille, uutisille, muille asioille. Ja jotta se Copilot pystyy teille antamaan sitten ajanmukaista, ajantasaista, oikeellista ja myöskin komplianssin mukaan luvallisia vastauksia, niin intranetin kunto. Miltä teidän intranetit tällä hetkellä vaikuttaa? Tämä kiinnostaa mua kovasti kuulla. Katja laukaisee meille kolmannen ja tällä erää viimeisen pollin, niin sitten me päästään kohta kuulemaan Petrin puheita. Laitoitko liveksi Katja tuon kolmannen pollin? Siellä vastauksia mulle parhaillaan päivittyy kovaa vauhtia. Voi tälle live-seurantaa. Mulle ei tuokaan nyt tuu. Mä olisin mielellään vastannut tohonkin. Mm-hmm. Sitten kun meillä on vähän yli 20 vastausta, niin tehdään yhteenveto. No nyt mulle avautuu tämä polli. Siellä on hyvä tilanne myöskin siinä mielessä, että yhteensä 60% on päivittänyt viime vuoden kohdalla tai viime vuoden kuluessa tai muuten sanoa, että on kunnossa. Kiitos kysymästä. Se on mahtavaa. No, hyvä juttu. Nimittäin se, mitä tässä on niin kuin monenkin eri toimijan kanssa keskustellessa tullut vastaan, että niissä intraneteissä on hirveän paljon jäänyt sellaista vanhaa tietoa, jolla ei ole enää niin kuin oleellista merkitystä yrityksen organisaation toiminnan kannalta, ja myöskin se tekoälyn antamien vastausten laatu, se on myöskin sitten jatkossa todennäköisesti aika sidonnainen siihen, että kuin laadukasta dataa sillä on käytettävissä, eli siinä mielessä niin tämä intranet-kysymys minua kovasti askarrutti, että onko teillä sanitaatio tehty, vanhat heitetty pois, käyttöoikeudet kunnossa, eli käyttäjät pääsevät intrassa just sellaiseen aineistoon, mihin heidän kuuluukin päästä, ja muutakin osin tuo datan relevanssi, sisällön relevanssi kohdillaan, mutta ihan hyvä, jos siellä moni on vastannut, että homma on järjestyksessä. Hyvältä näyttää tilanne sen suhteen. Päästään sitten Kyllä. kehittämään siihen päälle nimenomaan näitä älypohjaisia asioita. Joo. Siellä on myöskin muutama vastaaja laittanut, että tulee päivittämään seuraavan 12 kuukauden sisällä. Ja tämä on erittäin hyvä juttu. Mä en tiedä, Katja, miten sä oot viime aikoina tarjouspyyntöihin vastaillut, mutta niitä tuntuu noita tarjouspyyntöjä liikkuvan just intranet-päivitysten osalta aika mukavasti. Että kyllä, näyttää siltä, että
eri toimijat on tähän Intran ajantasaisena ja teknologisesti tuorena pitämiseen hyvinkin havahtunut. Mm. Se on hyvä niin, että dataahan me tarvitaan johonkin paikkaan, että sitä voidaan sieltä hyödyntää. Se on ihan totta. Hei, kiitos kaikille polleihin vastanneille. Tuossa oli oikein mielenkiintoinen läpileikkaus siihen teidän mielenmaisemaan. Ja nyt Katja, mainostapas Collaboration Days Finlandia syyskuun 9. päivänä. Minäpä mainostan. Kalvo siinä jonkun aikaa jo kerkesi ollakin. Ja nyt on siis kertakaikkiaan mahtava tilaisuus siinä mielessä, että osa vanhoista konkareista varmasti muistaa SharePoint Saturday Helsinki-tapahtuman, joka kerkesi viitisen kertaa pyörähtää tuossa ennen koronaa ja oli pitkään tauolla. Ja nyt sitten vihdoin ja viimein tullaan uudelleen takaisin, että nimi on vähän uudistunut, koska ei pelkästään SharePointista puhuta ja ollaan osa tämmöistä Collab Days, kansainvälistä Collab Days-brändiä, eli yhteisövetoisia, osallistujille aina ilmaisia tapahtumia, joissa kuitenkin on aivan samat huippuluokan puhujat ympäri Eurooppaa tässä tilanteessa. Jenkkilästä ei tule meille ketään, mutta ympäri Eurooppaa samat puhujat, jotka näissä kansainvälisissä isoissa konferensseissa samojen esitystensä kanssa, niin tulee meille tänne Suomeen, Helsinkiin ilmaiseksi konferenssipäivän vetämään. Meillä on siellä 4 eri trackillä esityksiä ja päivä on tosiaan lauantai 9.9. eli aika lailla kuukauden päästä Helsingin Kalliossa, ja nyt kannattaa ottaa kollegatkin mukaan, koska tämä on kyllä aika huipputilaisuus. Ja tietysti paitsi, että siellä on ne esitykset, niin siellä on sitten se normaali verkostoitumis- ja oppimis- ja kyselypuoli huomioitu, ja todennäköisesti olusetkin siinä tapahtuman jälkeen tai muut virvokkeet oman valinnan mukaan. Ilmoittautuminen on auki, paikkoja on rajoitetusti, kannattaa mahdollisimman äkkiä käydä tökkäämässä nimensä sinne, ja olkaa kiltti ja mainostakaa myös muillekin, jotka ei nyt paikalla ole, että tämmöistä on tarjolla. Niin saadaan sitten ensi vuonna kasaan myös. Sitten me vihdoin päästään tämän päivän agendaan. Eli meillä on tuore MVP, uploadit ja onnittelut Petrille. Ja päästään vähän juttelemaan siitä, että no mitä on tapahtunut tässä kesän aikana, eli millaisia kuulumisia, joista tuossa Kotolan polleissa jo kyseltiin, että mikä on meininki, niin millaisia kuulumisia sieltä tarkemmin Petri on meille nostellut. Painako Petri itse omat kalvot? Mä voin laittaa tuohon oman setin. Katsotaan, saanko mä ladattua kuinka helposti ne täältä. Kaikelle kansalle pikku hetki. Tervetuloa tähän teknologiahaasteisten MVP:iden joukkoon. Kouluaikainen käsityönopettaja selitti aina nämä tällaiset tekniset hankaluudet, mitkä ei ollut itsestään selviä, niin sillä, että järjestelmässä oli universaalia visvaa ja se haittasi toimintoja. Visvaa? Universaalia visvaa. Tuo täytyy ottaa käyttöön. Vilkahti jo kerran, mutta... Nyt ainakin näkyy hienosti. Mulla miettii vielä vähän aikaa. Helsingin Itä-Pasilaan asti näkyy oikein hyvin. No niin, heti kunhan tulee tänne kotikonnevedelle asti, niin näkyy vielä Katjan dia täällä. En pysty ihan vielä jakamaan. Otanpas tuo kamera poistusti, jos se auttaisi. Tämä on kyllä hämmentävää, että miten niin kun ihmiset palaa lomalta, niin miten voi olla tekniikka ja nettiyhteydet huonolla hapella? No niin, onko tämä uusi Teams-klientti? Ei sentään, mä menen vielä vanhalla hamaan tappiin. Ah, se on se vanha Teams-klientti, niin just. Niin, se johtuu siitä, että sulla ei ole uutta, mulla se johtuu niin siitä, että mulla on uusi. Jopas otan uusiksi tuosta, niin pikku hetki. Se tulisi Petri, vähän... tiedoksi sulle, niin kyse näkyy tänne yleisölle ja joo, jälleen näkyy taas. Mulla ei näkynyt mitään, niin se on vähän huono jakaa noita eteenpäin, niin nyt varmaan pitäisi ruveta näkymään. Onko näin? Kyllä näkyy. Yes, loistavaa. Eli siis mennään aiheeseen. Tässä on muutama nosto, mitä on kesäaikana ja eritoten myös tuolta
Inspiren puolelta. Minut tuossa jo esiteltiinkin, siinä on yhteystietoa, jos jonkinlaista saa käydä seuraamassa, ja tuossa on vähän myös materiaalia, mitä mä teen videoita aika paljon, on siellä myös blogia tuolla englanninkielisellä sivustolla, ja tänne someenkin mä jaan kaiken näköistä liittyen tuohon kategoriaan ja joskus jopa muuhunkin. Mutta se siitä, mennään päivän aiheeseen, tuossa on aiheet vasemmalta oikealle alaspäin, eli aloitetaan noilla isoimmilla ja mennään sitten vähän pienempiin, ja sitten on tuolla lopussa on vähän tekoälypäivityksiä laitettu vielä bonukseksi, mutta ruvetaan käymään läpi, mitä kaikkea tähän on nyt dioille saatu. Ja kysykää ja kirjoittakaa ja keskeyttäkää, jos tulee jotain, mistä haluatte tarkennuksia. Mutta ensimmäisenä, kuten jo tuossa mainittiin, niin Bing Chat Enterprise, semmoinen tuli. Muutenhan tämä on periaatteessa samanlainen kuin tavan Bing Chatti, mutta siinä on kaupallinen suoja. Eli se ei tallenna niitä sun niin sanottuja chattitietoja. Microsoftilla ei ole niihin pääsyä, eli ei voi kukaan tarkastella niitä, ja niitä tietoja ei käytetä sitten tuohon mallien kouluttamiseen. Eli sinne voi laittaa sitten vähän arkaluontoisempaa tietoa kuin versus sitten siihen normaaliin Bingiin kautta ChatGPT:hen. Mitä se vaatii? E3-E5:n, Business Standard kautta Business Premiumin. Siihen on tulossa sellainen oma lisenssi, ne pikkusen kertoi siitä tuolla Inspiressä, olisiko se ollut 5 kolikkoa per käyttäjä per kuukausi, mutta sen julkistus tulee sitten joskus myöhemmin. Missä tämä toimii? Etkessä sivupalkissa, eli tuossa näkyy ruudulla tuo ihan perinteinen Edge-ruutu, noin, ja sitten tuolla oikeassa laidassa löytyy sitten se pingipalkki, joka on sitten tässä, eli ihan saman tutun näköinen kuin se normipingi, mutta siitä löytyy tämä Enterprise ja tämä kilpi, eli tiedät sitten, että nyt on suojattu yhteys niin sanotusti. Semmoinen. No sitten Copilotti, siitäkin vähän käytiin, no siitä kerrottiin tuo hintalappu, eli $30 per käyttäjä per kuukausi, sitten siihen pitää vielä olla lisänä tämä E3, E5 ja Business Standard ja Business Premium. Milloinka se tulee, siitä ei tietoa. Ne pitää sen hyvin visusti vielä tuolla Microsoftin ovien takana ja aukaisee sitten jossain vaiheessa toivottavasti hyvinkin pian. No, mitäs muuta tässä Bingissä sitten onkaan? Siellä on tämmöinen kuin OCR-tuki ja kuvanluku. Tässä on vähän mallia Applen laitteella, mitenkä saat kuvaa laitettua tuonne pingiin, niin sitten sä voit kysyä pingiltä, että mikä tämä on, niin sitten se sulle vastailee. Siitä tuossa on tuommoinen pikaopas laitettu, että mitä kaikkea tapahtuu mistäkin. Noin. Sitten siellä on myös tämmöinen OCR-tuki, eli tekstiä ymmärtää. Tämä nyt ei ole mikään paras optimiesimerkki, mutta otin nyt jostain, missä sattui tekstiä löytymään, niin tuossa on tuo, mistä se otti, eli tuo on tuommoinen yksi tuotelaatikko, ja sen jälkeen, kun se ymmärti tuon tekstin tuossa, siinä nyt ei sekuntiakaan kestänyt, niin sitten se tuli tuohon pingin ruutuun, ja siinä on sitten OCR tehnyt niin sanotusti tehtävänsä. Ja se OCR:hän löytyy tuosta ykkösestä. Pahoittelut, huono kuvaamataito, mutta kumminkin hiirikäytössä. Semmonen. Siinä on vähän pingiä. Sitten ja muistutuksena saa kysyä, saa keskeyttää, jos tulee jotain mieleen. Jos ei, niin jatketaan matkaa eteenpäin. Uusi Teams tulee. Matilla on käsi pystyssä, kerro vaan. Oletko jo testaillut tuon Windows Copilotin kanssa? En ole. Windows Copilotissa on vaan testannut ihan sitä ekaa kanaryköä. Se nyt on tämä ensimmäinen, mihinkä se tuli. Niin
Ihan testailin vaan, että miten se toimii. En ole sen tarkemmin vielä testannut. Pitäisi testata. Hyvä kysymys oli tuo. Pitääpä ottaa to-do-listalle niin sanotusti. Mut joo, uusi Teams tulee. Siitäkin tuossa jo vähän mainittiin. Eli heinäkuusta alkaen on ruvennut tulemaan tämä pahoittelut, nämä hienot suomennokset, mitä nämä on. Olisi voinut laittaa englanniksi, mutta käänsinpä kaikki suomeksi, eli kokemkytkin, mikä näkyy tuossa ylälaidassa hienona kuvana, eli pääsee testaamaan tuota uutta Teamsia. Itse olen vielä pysynyt siinä vanhassa, mutta kumminkin, niin sitä on nyt mahdollista testata. Tuossa on vähän, että mitä se vaatii, että saa sen käyttöön. Edupuolelle se ei ole vielä tullut, se tulee vähän myöhemmin, mutta kunnolla se tulee sinnekin. Tuossa nyt ei ole sen tarkempaa tekstiä. Syyskuussa se rupeaa tulemaan oletuksena. No, tuossa näkyy nuo samat lisenssit, mitä vaaditaan, että tuota pääsee käyttämään. Ei siitäkään sen tarkemmin. Onko Teamsista kysymyksiä, onko kokeilut lähtenyt käyntiin niin sanotusti jo omissa tenanteissa? Mielenkiintoisia kokemuksia ainakin tuolla chatin puolella oli uuden Teamsin ylläreistä. Joo. Ja mä aina aikaa jo käynnistän uuden Teamsin ja 5-10 minuuttia sitä käytettyä, niin palaan tähän vanhaan, joka tuntuu toimivan monilta osin ketterämmin ja luotettavammin kuin tuo uusi, mutta odotukset on, että uudesta tulee hyvä. Joo, totta kai. Siinähän on aina kun tehdään uutta, niin kaikki niin sanotut lisäosat ja pluginit ja kaikki sun muut, niin ne ei kaikki tule heti samalla seisomalla. Toivotaan, että syyskuuhun mennessä on kaikki lisukkeetkin saatu sinne testattua toimivaksi. Missä on uuden Teamsin Control F, joka osaa hakea yhden chatin sisältä? Osaako joku vastata, kenellä on käytössä uusi Teams tuohon chattikysymykseen, niin voi vastailla suoraan sinne. Avataarit puuttuu kyllä juurikin näin. Siellä on vielä muutamia puutteita ennen kuin sitten niin kaikki on. Uudessa Teams-klientissa tuo pikanäppäinten määrä on vain murto-osa siitä, mitä oli tässä perinteisessä klientissa, ja me pikanäppäinten ystävät tietysti pahoitamme mielen tästä. Juuri näin. Kevennetty silläkin saralla niin sanotusti. Joo. Ihanan kevyt ja nopea vanhoon verrattuna, kyllä. Joo, nopeampi se on ja kevyempi sitä. Sen verran testasin itsekin sitä. Mutta itse käytän niin laidasta laitaan tätä Teamsia, että käytän vielä loppuun asti tätä vanhaa ennen kuin siirryn sitten uuden pariin. Jos ei Teamsista ole kysyttävää, niin jatketaan matkaa eteenpäin. Tämä uuden Teamsin arvoimista näppäimistä vastaat puhelu oli piristävä. Juurikin näin. Näyttää oikein hyvältä. Chatissa on loistava mallikuva. Sinikka kysyy, uusi Teams, Bing Chat tai Copilot eivät siis ole vielä tulleet edupuolelle. Uusi Teams, se on tulossa edupuolelle. Bing Chat on tämä Enterprise-versio, niin se on nyt tällä hetkellä vaan tuolla yrityspuolen lisensseillä. Siihen on tulossa tämä, kuten mainitsin, niin tämä oma lisenssi jossain vaiheessa. Ei vielä tietoa, milloin tulee. Copilot, siihenkin taisi tulla nämä, että ensin tulee tänne yrityspuolelle ja katsotaan sitten, mitenkä tulee edusysteemit perässä. Se on, mitä on itsellä tämänhetkinen tieto siitä. Jes, mutta tuossa on vähän näitä pienempiä päivityksiä nyt sitten. Tuossa oli nuo isoimmat, eli mitä kaikkea muuta on tullut tuossa kesän kautta kevään aikana. Eli Azure OpenAI:tä pääsee omalle datallakin nyt sitten leikkimään niin sanotusti hiekkalaatikolle. Itse en ole Azure-ihmisiä, laitoin suoraan tuohon tuon lisätietoa linkin. Sieltä pääsee kattelemaan, jos tämä aihe enemmän kiinnostaa. Sitten Teamsiin 1000 kanavaa per tiimi. Sieltä tuli
tämmöinen kiva lisäys elokuun puolivälistä lähtien, eli aivan kohta puoliin pitäisi ruveta tulemaan tämä, eli nykyiset 200 normaalia, 200 jaettu, niin ne yhdistyy sitten tuohon 1000, mutta tuo yksityinen kanava, se pysyy vielä tuossa 30, se olisi voinut nousta kans, mutta tuleepahan nyt ainakin näitä perustiimejä aika monta, ja netissä on jo muutaman kuvan nähnytkin, kun joku on tehnyt yhteen tiimiin 1000 kanavaa, se oli ihan hienon näköinen. Voi joku testata itsekin, jos haluaa. En suosittele, sanotaan näin. Sitten, oletko toimistolla vai etänä? Eli tuonne kuvakkeen alle pitäisi ruveta tulemaan tuommoinen painike, eli mistä voi helposti pari kliksautusta klikkaamalla, voit päättää kautta kertoa muille sitten, että oletko toimistolla vai oletko sitten etänä. Tämä on tämmöinen hyvä yksinkertainen nappi, mistä voi katsoa, onko naapurin Kalle kautta naapurin Tero sitten kotona vai etänä töissä. Sitten tilaääni, tämä taisi tulla jo vähän keväämän puolella. Tämä menee tänne Metaverse-maailmaan, valmisteluja niihin, eli tilaääni, se tarkoittaa sitä, että kun sulla on kunnon kaapelilla kytketyt kuulokkeet kautta stereokaiuttimet, mitkä pystyy tuottamaan tätä, niin jos on paljon porukkaa, niin pystyt sitten vähän niin kuin hahmottamaan, mistä se ääni tulee. Eli jos kaveri on vasemmalla puolella, niin ääni tulee vasemmalta, mutta jos se on oikealla puolella, niin se tulee sitten myös se äänikin sieltä, missä se avataari kautta kuvake sitten on. Ja tosiaankin lisänä vielä tuohon, tämä ei toimi täydellisesti langattomissa kuulokkeissa kautta napeissa. Kannattaa käyttää kautta kokeilla ihan piuhaversioilla kautta kunnon stereolaitteilla, jos semmoisia löytyy. No sitten lisää, mitä tuli siellä julkistustilaisuudessa, eli Sales Copilotti, tekoälyavustaja, tulee sinne Outlookiin, Teamsiin ja Dynamics Salesiin. Ja sitten totta kai CRMiin, kuten Salesforceen, mikä nyt sitten onkaan ikinä käytössä, niin jos on myyntihenkilöitä paikalla, niin kannattaa katsoa, tuossa on tuo linkki, niin siitä saa lisää tietoja. Itse en ole myyjä, niin en sen tarkemmin ole tuohon perehtynyt. Sitten Microsoft ja Meta laajentaa tekoälykumppanuutta, eli sieltä tuli tämä Llama 2, ei se eläin, vaan tämmöinen tekoälyjuttu, eli siinä on vähän sitten mitä kaikkea pystyy ottamaan käyttöön. Tuossa on myös linkkiä, mistä voi katsoa vähän lisää, mistä on kyse. Sitten tuli myös Windows 365 Frontline, eli Cloud PC, ei tarvitse sitä fyysistä konetta, se toimii netin välityksellä, se on ihan kätevä laite, olen muutaman kerran sitä käyttänyt, tuossa vähän hintalappua, mitä maksaa, mikäkin lisenssi, riippuen sitten totta kai, että mitä paremman mylly haluat, niin totta kai sitten hintalappu on sitäkin isompi. Ja tuossa on sitten vähän lisenssin tynkää, mitä vaatii, että pääsee tuommoisia käyttämään. Yleisimmillä yrityspuolen lisensseillä pääsee tätä käyttämään. Sitten yhdessä tilaparannuksia, eli kuten tuossa näkyy tuossa kuvassa keskellä, niin tuossa noin, jos näkyy mun laserpointeri, niin nyt tuonne on ilmestynyt noi emojit, tekstit, eli näkee vähän paremmin, kun olette yhdessä tilassa tässä elokuvateatterimoodissa esimerkiksi, niin näkee vähän helpommin, että jos Tero höpöttää tuossa keskellä tai sitten Tiina höpöttää tuolla laidalla, niin erottaa paremmin, kun nyt tänne on tullut nämä henkilökohtaiset emojit ja tekstit. Sitten jatketaan matkaa. Etken Workspace, se on nyt yleisesti saatavilla yrityksille, eli voit saada projekteille omia tuommoisia työtiloja, sä voit jakaa sitä oman tenantin sisällä. Se on ihan kätevä, jos käyttää etkeä, ja kaikkihan me käytämme, niin tuo ihan hyvä työlisä siihen. Etke 114 ja sitten Entra ID-tili pitää olla. Käyttäjillä on oltava pääsy tuohon OneDrive for Business-lisenssiin, niin sitä kautta se
tallennus sitten toimii. Sitten oli vielä yksi Microsoftin päivitys, eli OneDrive otti vähän väriuudistuksia. Tuossa se nyt näkee periaatteessa, eli OneDrive Today, OneDrive After This Rollout, eli kuten nähdään, niin värit ottaa vähän pieniä muutoksia tässä, niin onpahan sitten selkeämmin luettavissa kaikki. Sitten vielä loppuun otetaan tekoälypäivityksiä, mitä on tullut tässä kevään ja kesän aikana. Osalle voi olla nämä jo tuttuja, mutta jos ei ole, niin käydään nämä vielä loppuun läviteen. Eli Bingissä on tuki Dark Modelle, jos tykkää, ettei ole kirkkaita ruutuja ja näin päin pois. ChatGPT:ssä on tämä Code Interpreter, eli kooditulkkaus, mitä se tarkoittaa. Se löytyy tästä alalaidasta, eli siellä voi tehdä muun muassa kuva-analyysiä, formaattia, koko muotoa. Siellä voi tehdä myös tätä OCR, eli tekstin ymmärrystä, niin kuin näytin tuossa Bingissä. Kuvamanipulaatiota, kuvan luokittelua, tietojen käsittelyä, tekstityksiä, datan lukua, siitä visuaalin tekemistä. Siinä muutama semmoinen, mitä pystyy tuon tulkin kanssa tekemään. Sitten GPT-vitoselle on hankittu jo nimimerkkisuoja, eli tämmöinen vuoti tuossa vähän aikaa sitten, eli OpenAI on jo hakenut GPT-vitosen nimimerkki, eli sekin voi osoittaa jo sitä, että seuraava versio on tulossa, mitä se sitten ikinä sisältääkään, sitä ei vielä tiedetä. No, mitäs muuta tulee ChatGPT:hen, saat sen puhumaan sinulle halutulla tavalla, eli pystyt vähän kertomaan sille, miten haluat keskustella jatkossa sen kanssa. Nythän on jo ChatGPT:ssä, että se aloittaa, jos sulla on pluskäyttäjätunnus, niin se hyppää automaattisesti tuohon ChatGPT-neloseen, eikä kirjaa sua pihalle kahden viikon välein. Tämmöisiä pieniä korjauksia on sinne taustalle tehty, mitkä helpottaa sitten sitä käyttöä. ChatGPT löytyy nyt Applen ja Androidin laitteista. Nyt se tuli Suomeenkin asti se tuki. Pingissä kuvien lisäystuki, no se käytiinkin jo tuossa selaimessa ja sivupalkissa. Microsoft Designerin saa vielä sitten tuonne Edgen sivupalkkiinkin, jos semmoista haluaa käyttää. Sitten vielä viimeisenä, kun puhutaan paljon tekoälystä, niin, ja kun näitä tekoälyjuttuja on laidasta laitaan, niin jos teillä on ChatGPT ja plussa-versio käytössä, eli maksatte parikymppiä kuussa siitä, niin ottakaa käyttöön tämmöinen kuin There's an AI for that plugin. Eli jos sulla on joku tietty aihe, mistä sä haluaisit katsoa, että onko siihen tehty tekoälyä, niin tämä plugini etsii maailman valtaväyliltä, onko tähän tehty jotain AI-pohjaista ratkaisua, ja pääset sitten katsoa, olisiko siellä se oikea ratkaisu sitten sulle. Semmoinen. Tuosta vielä tuommoinen kiitos, ja nyt voi kysyä ja kommentoida. Tämmöinen iso paketti nopeasti juoksutettuna. Siinä oli monta hyvää juttua, mutta etpä mainostanut tätä Teams-kokoustehostetta Maybelline. Kun moni on ehtinyt osallistujista käyttää sitä vielä. Joo. Se on mä katson, saanko mä sen tuosta nyt saman tien käyttöön. Sehän taisi tulla. Tämä huvitti mua. Eikö se ole nyt ihan tämän kesän uudistuksia kanssa? Kyllä se pitäisi olla, joo. Katsotaan, missä se on täällä. Se on siellä samassa paikassa, missä oli nämä Snapchat-tehosteet, niin siinä on tullut uusi tabi siihen viereen, ja siinä on Maybelline otsikko, ja se oli joku 16 erilaista meikkausta, ja siellä on myöskin kaksi versiota sitten könsikkäille, että mä huomasin, että se Soften by Maybelline sopii mulle ihan hyvin. Se ei ole nyt mulla päällä täällä, tuo justiinsa välitteli kännykkä heikosta verkkolaadusta, mutta huomasin, että kun mä tökkäsin sen päälle, niin mä näytän ihan niin hampuusilta ja juopolta kuin normaalisti, niin ihan hyödyllinen tehoste. Kyllä, kato, sinne rupesi meikkiä tulemaan naamaan. Kyllä tämä jotenkuten toimii. Joo. Joo, ilmiselvästi. Ja tuon tietysti naisten, jotka käyttää meikkiä, niin
hyvin helppo testata sillä tavalla, että menee meikkaamattomana Teams-kokouksia, ottaa Maybellin tehosteen päälle, niin se on oikeastaan se on häkellyttävää, miten tehokkaasti tuo kuvankäsittely siinä online-videossa toimii, että se huulipuna kestää siinä paikalla, vaikka kuin puhut ja vihetelet ja sulla ilmeilet, niin Maybellin meikki kestää. Just katson tässä, että lähteekö tämä tästä pois. Kyllä se siinä pysyy, joo. Ei nyt ole tietenkään ihan optimaaliset valotukset tässä tällä hetkellä, mutta kumminkin. Joo, täällä on tosiaan kaiken näköistä videoefektiä, jos haluaa käydä testailemassa. On freimiä, omia tyylejä. Snapchatista on saatavilla kaiken näköistä. Kokeileko Katja meikkausta tässä vai? Minun videoni sanoi, lakkasi toimimasta saman tien sekin. Ennen kuin kerkesinkään sinne asti. Joo, ja tässä tietokoneessa on kyllä jossain vaiheessa, että nyt rupeaa kaistaa menemään aika paljon. Nämä syö aika paljon tehoja, nämä efektit. Sepä se. Outi liittyy melkein klaaniin, mutta ei tullut kuva näkyviä. Onko sulla Outi läppärin suoja mekanismi päällä vielä? Läppärin päällä. Ja jos Outi puhut, niin sulla on ainakin mute päällä. Joo, mä en viittinyt huudella tuohon mitään. Mulla on toinen kamera tuossa, niin pitää kikkailla nämä kamerat ja muut. Mutta jos mä sen saan tässä järkevästi, niin mä voin katsoa, että löytyykö meidän veliinit täältäkin. Joo, ne on tuommoisia pieniä, mutta hauskoja lisäyksiä. Mm. Monissa webbikameroissa niin saattaa se kuvan laatu olla, vaikka on ihan siis HD-kamera tai 4K-kamera, niin se saattaa tehdä ihmisen niin kuin ihon tosi niin kuin, miten mä luonnehtisin, ärtsyn näköiseksi, kun alkaa kaikki ihohuokoset ja muut ihokarvat näkyy ja mahdolliset luomet ja finnit ynnä muut, niin ne on tuollaiset pehmeäpiirtotehostimet, niin kyllä jonkun verran antaa anteeksi. Kyllä. Nämä on sellaisia psykologisia tekijöitä, mutta joku saattaa noita kovasti arvostaakin. Ja kohtalaisen uudesta featureista on kysymys. Kyllä. Mutta sitten jos mennään tuollaiseen niin kuin ATK on parempaan hyödyntämiseen, niin tämä Bing chatti, niin ihan olisi tosi mukava kuulla. Avatkaa ihmiset mikrofoni, kertokaa teidän kokemuksia, jos olette ehtineet niin kuin töissä käyttää tai töiden hoitamiseen käyttää Bing chattia tai sitten chat GPT:tä, niin kertokaa hei esimerkkejä. Olemme korvana. Kun on nykäsismi, niin nopein ehtii ensimmäisenä kertoa oman esimerkkinsä. Varovaisuutenne on ihailtavaa ja Gandhi sitä arvostaisi, mutta koska Gandhi on kuollut, niin minä arvostan. Itse voin sanoa, että en ole Bingin chattia vielä työkäytössä käyttänyt, mutta työpuolella ChatGPT on kyllä mulla korvannut käännöstyökalut sillä tavalla, että ei niin kuin isojen pötköjen kääntämistä, vaan sitä, että kun oma englanninkieli ei vieläkään ole aivan täysin briljanttia, niin mä monesti kyselen, että miten kannattaa sanoa tai miten mä muotoilisin tämän ystävällisemmin tai professionaalimmin. Ja siis ihan yksittäisiä käännössanojakin kysyn tosi paljon, niin kuin, että mitä eri vaihtoehtoja on, koska se on paljon tehokkaampaa kuin niin kuin käännöspalvelujen käyttäminen, tai vaikka Google Translateillä aina saa vaan sanoja, mutta ei saa sitä kontekstia, mikä tulee sitten tuolta ChatGPT:ltä nätisti. Kyllä. Joo, on tässä. Mä voin lisätä äkkiä tuohon nopeasti tuo Bing, sivupalkki. Siellähän on, voit valita erikseen, minkälaista sävyä laitat tekstiin. Onko se professionaalista, kasuaalia, informaationaalista, onko se hauskaa tai muuta vastaavaa. Ja täytyy vielä lisätä tuohon eilen vai toissapäivänä tuli netissä vastaan, että Microsoft Edge tarjoaa jatkossa sellaista, että kun sulla on teksti, sä klikkaat hiiren oikealla, niin siellä tulee yksi valikko, missä lukee, että rewrite, eli tekoäly tulee suoraan siihen asti, eli kirjoita tämä teksti uudelleen. Se on ihan hyvä semmoinen nopeuttava lisä. Mä Katja komppaan tuossa käännösasiassa sua. On ollut ihan ilahduttavaa huomata, mä en ole nyt käyttänyt Bing chatia, vaan chat GPT:tä, niin juuri tähän samantyyppiseen juttuun, että kun me suomalaiset ajattelemme ja puhumme, ilmaisemme itsemme tietyllä tavalla,
niin välttämättä britit tai jenkit ei käytä lähimainkaan samanlaista ilmaisutapaa, niin se on ollut helppo tuon tekoälyn kautta hakea sitten niin kuin sitä oikeampaa ilmaisua. Toinen, missä mä oon käyttänyt, niin kun on ollut sellaisia tilanteita, että lyö ihan tyhjää, pitäisi jonkunnäköinen sisältö kehittää johonkin asiaan. Esimerkiksi oli yksi tällainen asiakastyöpaja, jossa aihe oli aika abstrakti, ja mä olin niin kuin ihan siis, mulla oli tyhjä puhekupla tässä, niin mä heitin sen työpajan teeman ja vielä käskytin sitä, että toimi teknisenä asiantuntijana, käskytin sitä. Ja mä sain sieltä tosi hyvän vastauksen, sieltä on 10-kohtainen lista, että tässä on sun työpajan niitä aiheita, ja osa niistä olisi sellaisia, että ne olivat sinne päinkään sopivia, mutta niissä on se hyvä puoli, että ne käynnistyi mun oman ajattelun, ja mä pääsin niinku, sit valikoimaan just niinku sen tekoälyn ehdottaman aiheen vastakohtaisesti sen asian käsittely, ja saan niinku sen oman sisällön tuotantokoneen sitten käyntiin. Et tuota, sille on ollut niinku tosi hyvä niinku luovuuden stimuloija. Nyt muuten tuolla on Marikalla kysymys chatissa, johon Petri voisit vastata. Tekoälyn liittyen, miten bisnesdatan suojaus olikaan toteutettu? Näistä oli julkistuksissa jotain, niin vastaako Petri tähän? Jos ette te muista ulkoa, mä voin äkkiä kaivaa sen tuosta, jos löydän, niin siitä oli totta, siinä oli jotakin laitettu. Se oli ihan hyvä. Sen ainakin mä muistan, että se on GDPR-komplianti joka tapauksessa. Kyllä, pitää paikkansa. Tämä Bing Enterprise-chatti. Sitten kyllä. Siinä oli vielä jotain muitakin. Niin. Sillä aikaa, kun Petri kaivaa, niin sanon vielä ei työpuolelta, vaan harrastuspuolelta semi-ammattimaisesta majoitusliiketoiminnasta, eli laitoin tänä kesänä ensimmäistä kertaa asuntoni Airbnbin kautta lyhytvuokraukseen. Niin siihen liittyvässä viestinnässä on tosi paljon käyttänyt sitä, että muotoilepa mulle joku nätti viesti näillä tähän teemaan liittyen tällaisella sävyllä. Sillä aikaa, kun Petri vielä kaivaa tuolla dataa, niin kommentoidaan Jussi Sivosen chattiin kirjoittamaan esimerkkiä. Aivan timanttinen sovellutus, todella hieno. Tästä on ihan pakko antaa nyt arvostusta. Hyvä Jussi. Nyt menee sen verran kauan aikaa, ennen kuin en löydä nyt sitä. Pitää ottaa se jälkietsintään, ettei heti tullut vastaan. Niin. Petri, sovitaanko sillä tavalla, että käydään jälkiporina tuolla meidän Facebook-ryhmässä, niin sieltä se käy. Totta Marika, kai. Voit käydä tsekkaamassa tuon keskustan. Kyllä, juurikin näin. Ja Outi myös käyttänyt tosiaankin runoratsuna tekoälyä. Tuossa löytyyhän se. Chatista löytyy Noniin. Linkki ihan learn.microsoft.comin kautta. Hyvä juttu. Mikä on Kiitos, tämä Petri. Kyseinen datan suojaus? Joo, hyvä suora linkki. Just näin. Ja Petri, vahvistathan näkemykseni, että Bing Enterprise chatti ei vielä tällä hetkellä pääse siihen yritysdataan käsiksi, jotta se voisi vastata mulle esimerkiksi kysymykseen, että kuinka monta kokousta minulla on kalenterissani ensi viikolla. Ei pysty, koska se on sitten tarkoituksena tuonne Copilottiin, joka käyttää sitten teidän sitä graafia, mistä kautta löytyy sitten ne sinun tulevat ja viime viikon menneet kokoukset. Siitäkin mulla on yksi hyvä mallikuva, jos mä äkkiä löydän sen tuolta valikoimista, niin miten se toimii tämä kyseinen haku.
Eihän meillä vielä kello aika, onhan tässä vielä aikaa. Niin onhan tässä on vielä aikaa oikein hyvin. Niin. Ja tosiaan, hei hyvät kuulijat, jos tuo Bing Enterprise-chatti ei teille nyt vielä avaudu, niin kysymys on siitä, että sitä ei ole sinne teidän Microsoft 365-tenanttiin administraattori käynyt vielä aktivoimassa. Jos te itse satutte olemaan se administraattori, niin Microsoftilta löytyy siihen seikkaperäiset ohjeet, miten tuo aktivointi tehdään, ja se pitäisi olla tyyliin aktivoinnin jälkeen muutama tunti sitten käyttäjien käytettävissä, ja ainakin meidän yrityksessä Cloud Revenissä niin viime viikolla tuo lähti oikein niin kuin näppärästi lyhyessä ajassa toimimaan. Juurikin näin, siinä ei kauaa meni. Ja tiedätkö, Petri, mulle kävi sillä tavalla, että mä pääsin tosiaan etkessä, niin sieltä oikean reunan sieltä Bing Barista mä pääsin suoraan viime viikolla tähän Enterprise chattiin. Sieltä tuli ne vihreät lätkät, mikä on se, onko se restricted vai mikä se oli se protected oli, kyllä, oli se lätkä. Protected. Mutta tänä aamuna sitten kun kokeilin, niin mulle tuli sieltä oikeudena Bing Barista tuli tämä kuluttaja Bing chatti, mutta sitten kun mä kirjoitin selaimen osoiteriville, että bing.com/chat, niin sieltä tuli sitten tämä Enterprise chatti. Että mulla on niin kaksi erityyppistä Bing chattia samaaikaisesti auki, mutta nyt kun mä yritin tässä hetki sitten ennen Spugin session, tämän session alkua, niin lavastaa tuon vastaavan tilanteen, niin he ei onnistunutkaan. Nyt sitten taas uudestaan siellä Bing chat baarissa, niin tuli tämä Enterprise chatti käyttöön. Että se on pientä sellaista, sanoisiko, että väreilyä vielä, mutta niin, vaikka ei ehkä ihan 100-prosenttisen solidi ja vakaa vielä olekaan tuo juttu, niin kyllä mä rohkaisen hyvät ihmiset, että käyttäkää sitä. Ja mikäli ette nyt ole sertifioitumassa millä Microsoft AI-sertifioinnilla, niin käykää kuitenkin suorittamassa se Practical AI-kurssi. Mä kävin itse tuossa viime viikolla sen läpi, ja vaikka nyt AIin kanssa tässä on vähän aikaa ehtinyt jumppailemaan ja sitä kokeilemaan ja puhumaan sitä asiakkaillekin, niin kyllä siellä tuli muutamissa asiaa erittäin hyviä oivalluksia ja nostoja, mitä ei ollut tullut vaan niin kuin itse katsoneeksi, että Elisa ja Sulava ja Eduka muhan sen tämän kyseisen kurssin yhdessä Microsoftin kanssa ovat laittaneet pystyyn, niin haette Practical AI ja vaikka just sillä Educamu nimellä, niin kyllä löytyy oikea kurssi. Kyllä. Oliko Matilla käsi pystyssä, näinkö oikein? Ei tainnut olla vikapainallus. Niin tuossa mä jaan, jos näkyy valokuva, niin tuossa on hyvin simppelisti, no voiko tuota nyt simppelisti sanoa, niin siinä näkyy, eli mitenkä tämä Copilotti toimii. Mä nyt en pysty tästä piirtämään, miten se toimii, mutta näkyykö mun hiili siellä? Näkyy. Loistavaa. Eli siis Copilottihan toimii tällä tavalla, eli se Copilotti on tässä keskellä. Tehän tämmöinen hyvin simppeli, miten tämä toimii. Eli se Copilotti tulee näihin kaikkiin näihin appseihin. Sen jälkeen, kun te rupeatte tekemään kyselyä kautta jotain, mitä se nyt sitten ikinä onkaan, niin Copilotti lähtee hakemaan täältä Microsoft Graphista sen sun, mikä se kysymys kautta vaatimus sitten ikinä onkaan. Sen jälkeen se tulee takaisin tähän Copilottiin, se tulee tänne, eli tänne LLM:ään, tekee sen graafista tulleen jutun, kääntää sen niin sanotusti suomen kielelle, palauttaa sen takaisin Copilottiin ja se tulee sitten takaisin tänne ohjelmiin. Tolleen niin kiteytetysti kuva olla voi, että miten tämä kyseinen Copilotti toimii. Ja se on vielä siinä hyvä puoli, että tämä Copilotti ei anna mitään semmoista tietoa, mihinkä sulla ei ole oikea. Eli jos sulla ei ole oikeuksia päästä vaikka kansioon X ja sä lähdet hakemaan Copilotista tietoa kansiosta X, niin se kertoo sulle, että sulla ei ole sinne oikeuksia. Näin. Missä Copilotin tehot ovat, eli hidastaako se käyttäjän konetta. Copilottihan, sehän tulee ohjelmiin niin sanotusti kylkeen kiinni. Jos sen nyt väärin muista, niin ei pitäisi hidastaa ollenkaan. Saa olla vastaväitteet, jos niitä löytyy, mutta jos olen oikein ymmärtänyt kaikki, mitä olen lukenut illan kautta aamun kutjeissa, niin ne tulee jokaiseen tähän. Nyt esimerkkinä Wordiin, Teamsiin, PowerPointiin, Exceliin, Outlookiin, sinne tulee semmoinen kylkiäisnappi, vähän sama kuin on tuossa
Teamsin ylälaidassa reaktionappi, kädennostonappi, chattinappi, eli juurikin näin Arttu kertoo sieltä, että prosessointi tapahtuu pilvessä. Ja sehän joo, tapahtuu mä komppaan kanssa, koska nyt se data, josta esimerkiksi nämä vastaukset nyt sitten tuon graafin kautta pyöräytetään, niin sehän on valmiiksi siellä pilvessä ja laskentateho, jota tuohon tarvitaan ihan siis niin kuin sekunneissa, ei se voisi niin kuin työasematasolla toteutua mitenkään. Juurikin näin. Eli ainoa hidastus, mitä tähän nyt sitten tulee, Heli-Riitta, niin on käytännössä se oman koneen käyttöliittymässä tarvittava toiminnallisuus sen Copilotin tulosten näyttämiseksi, niin se on hyvin minimaalista nykyisillä työasemilla. Juurikin näin. Periaatteessa se on sama kuin Katja kirjoittaisi mulle chattiä Teamsissa, eli sieltä tulee yhtä lailla vastaus takaisin. Jos internetti toimii, niin yleensä pitäisi tulla, sanotaan näin. Se kannattaa käsittää semmoisena 247 omana sihteerinä, silleen mä oon sitä aina koulutuksissa sanonut, että se on sun 247 sihteeri, se hakee tietoa aina kun sä vaan haluat ja näin päin pois, mutta se voi olla joskus väärässä. Eli kannattaa aina tarkistaa, ettei tuu sikaa säkissä niin sanotusti. Mä oon kovasti tykästynyt siihen Microsoftin Suomessa käyttöön ottamaan termiin tukiäly. Tekoäly on tukiäly. Kyllä, juurikin näin. Tämän menee nyt tällaisten hyvien suomennosten joukkoon. Petri, tämä sun lanseeramasi kokeilukytkin, vai mikä se oli tuossa käytit aikaisemmin? Se oli mun mielestä oikein mainio suomennos kyllä. Että. Joo, se on. Kokeillaan kytkintä, miten sen voi sanoa. Ja Ismo Romppaselta tulee tuolta oikein hyvä kommentti chattiin, että voi muutkin kollegat olla välillä väärässä. Ismo, se on juuri näin, ja monesti vähän vakavampaan asiaan, kun muuta pyydetään vastausta, niin kyllä mä sen aloitan vastuuvapauslausekkeella, että varaan itselleni yksin oikeuden olla väärässä, mutta tämähän on nyt näin. Ja sanon sitten vasta, että mitä olen mieltä jostakin. Se on juurikin näin, jos sulla on se oikea sihteeri ja sä pyydät häntä kirjoittamaan jonkun lapuun, niin voi siinä lapussa olla kirjoitusvirheitä. Jos sä pyydät sitä tekoälyä, tässä tapauksessa Copilotia, kirjoittamaan sulle sen lapun, niin siinäkin voi olla virheitä. Se kannattaa aina tarkastaa. Joo, ja sitten virheiden lisäksi mä pyrkisin huomioimaan myöskin niin kuin tulkintavirheet, etenkin. No, ei pelkästään suomen kielessä, vaan monissa muissakin kielissä saattaa olla yksi sana, mutta asiayhteydestä riippuen se tarkoittaa eri asioita. Esimerkiksi suomen kielen sana lounas voi maantieteellisissä yhteyksissä olla nimenomaan ilmansuunta, mutta sitten gastronomisissa asioissa se on niin kuin tietty ruokailu. Kyllä, juurikin näin. Se kannattaa myös muistaa, että mitenkä puhut ja millä tavalla puhut, koska se Copilotti kautta Bing Chatti kautta joku, niin se on tyhmä. Jos sä kysyt siltä, että minkä värinen sun paita on, tai siis minun paita tällä hetkellä, se sanoo ei tiedä, mutta jos sä kirjoitat siihen mun paita on musta, seuraava kysymys, minkä värinen mun paita on, niin se sanoo, että se on musta. Niin yksinkertaista se on. Ja nyt tosiaan ennen kuin tilaisuus tyysti loppuu, niin kaikki tekoälystä vähänkin enemmän kiinnostuneet, joilta on vielä kokeilut aloittamatta, niin mehän päästään tällä hetkellä maksutta sekä tuohon Bing-chattiin ja me päästään myöskin sinne chat-GPT-hän maksutta. Toki siellä on se plus-versio, joka on se maksullinen, mistä Petri hetki sitten kertoikin, niin kokeilkaa tosiaan sitä, että sitä samaa kehotetta, samaa promptia hyödynnätte sekä siellä chat-GPT:ssä että sitten Bing-chatissa ja vertailette sitä vastausten eroavaisuutta ja niin kuin vastauksen laatua suhteessa sellaisen asian, mistä te olette niin kuin perillä ja tiedätte ehkä tässä tapauksessa paremmin kuin tekoäly, että miten joku fakta on. Kannattaa vertailla. Juurikin näin. Pingissähän on GPT-4 modifioituna versiona siellä sisällä. En muista, sillä oli joku hieno nimikekin, että mikä se oli, mutta nyt en tällä hetkellä muista, mikä se oli, mutta GPT-4 jotenkin modattu sieltä löytyy. Tuomolla on hyvä maininta tuolla chatissa, niin Lama 2 tekoälystä sen portaamisesta työasemiin. Niin
Joo, en ole itse tarkemmin tuohon laamaan perehtynyt, mitä pitäisi lukea enemmän tuosta, mitä kaikkia sillä pystyykään tekemään. Teknisistä alkuvaiheen haasteista huolimatta, niin yksi tunti meni jälleen nopeasti. Kyllä. Katja, haluatko lausua tähän loppuun jotain kaunista ja kannustavaa? Kaunista ja kannustavaa sanoisin, että hei, Teams-sisaryhteisöllä hybridi, eli liveksi pääsee jo tässä kuussa, oliko peräti ensi viikolla. Kurkatkaa sieltä meidän Meetupista tai sieltä Facebook-ryhmästä se tapahtuma. Ja mukaan sinne 9. päivä nähdään kaikki viimeistään silloin sitten livenä Collab Days Helsinki-tapahtumassa. Ja Spukin osalta niin koko tämän syyskausi mennään näin, että joka kuun eka maanantai tuttuun tapaan kello 15. Mutta aiheita ja puhujia ehdotelkaa, ilmoittautukaa, niin saadaan yhteisöä kiinnostavaa settiä tarjolla. Mutta nähdään toivottavasti näissä live-tapahtumissa lähiviikkoina ja viimeistään sitten kuukauden päästä taas täällä. Se on moro. Kiitoksia. Kiitos moro. Kaikille osallistujille. Kiitos Petrille esityksestä. Ensi kertaan. Heipä hei. Kiitos.